Kultainen sirppi on tässä. Löysin tieni. Evening. Light fades away at the end of the day. Ta-dum-dum. Walk blessed. Oh, you're an outlander, aren't you? Kuuluu varmaan puheesta. The Golden Sickle is the oldest merchant's guild here on Ark. We represent nearly half of this land's trading power, from dates to shadow steel. Mm-hmm. And of course, we advocate for path-abiding trade in the name of the Lord. Totta kai. Yes, contrary to some other so-called businessmen, we respect the holy verses when doing trade. We stand for hard work, path-abidingness, and love of our craft. Is that so? Oh, I wouldn't be here if that were the case, mm-hmm. Now would I? Well, that's simple. Whoever wants to be part of our guild has to work towards the benefits of all other Circle merchants. He or she swears to respect our principles and pays a monthly token fee to the guild, depending on the volume of his sales. In return, that merchant benefits from our contacts and is eventually granted the Golden Sickle's badge, which marks him as a merchant of trust. Tämä voisi olla ihan hyvä. Walk blessed. Yes? There's always work. But if the Sickle were to trust every day laborer who came along, we would have already gone bankrupt before the first vassals had even set foot on this land. No niinpä tietysti. If you really mean it, then you will have to prove it. It's that simple. Well, just ask around and see if you can lend a hand. And now excuse me, I've got business to attend to. Well, a bit of everything. Just look for yourself. Mestaritason kirjoja. Tämä on aika hyvälaatuinen. Tätä löytyy vähän kaikkea näköjään. Varmaan pidän noista timanteista kuitenkin kiinni, kunnes saan puhetaidon kehitettyä sille tasolle, että saa vähän paremmin rahaa. Rautaa voisin ehkä hieman tarvita. Tällä niin huono. Joo, etelä. Walk blessed. Joo. Nah, good pun. Peace, Wade. Stuff so move along. Hmm? Ah, you're a day laborer, aren't you? Poor you. I poor know you. How much convincing it takes for old Mendeles to give you a proper job. But it's your lucky day. I actually have something. Yesterday, I lost my necklace here, somewhere in the trading post. It's small and silver-colored, and it's very important to me. I wanted to go look at myself, but I'm lucky if I find time to breathe with all that work we have to do. No niinpä tietysti. What do you say? Find that necklace for me, and I'll tell Mendeles what a great addition to the Sickle you'd be. Darling, if I did, I wouldn't need your help finding it, would I?
That's a deal. Good luck. Huh? Mitenköhän tässä pärjäisi nyt sitten? Hän on kadottanut johonkin kaulakorun. No, täytyy vaan kysellä ihmisiltä. Walk back. Well, a bit of everything. Just look for yourself. Walk bless. En tarvitse nyt mitään tuolta. Oh, you want to impress good old Penny Pouches, don't you? Joo. He stinks like a bloody badger. Okay. And keeps on asking every passerby for money. So he'll be hard to miss. Get rid of him, and I'll tell our quartermaster what a good fit for Sickle you are. Hey, but they lack the firm hand it takes to deal with scum like that. All they do is scold him a little, and the next day he'll be right back on our doorstep. I don't know, best give him a good beating or something like that. You look as if you could do that. Glad to hear that. You have my recommendation, okay. Fair lady. That was a test, and you passed it. Decency's a rare sight these days, and you just proved you have it. Now let me get back to work. Ah, se on näin helppo. Mutta, pitäisiköhän siltikin etsiä se.
ei siinä sitten muuta kuin... etsimään. Se on unohtanut pistää sen päälle. Täällä voisi näköjään nukkua. Hetkiä, mikä tää? Dorian's Necklace. Aika kallis muuten. Hei! You're an adventurer, aren't you? Juu. Have you been to... oh, how do they say it? Melee? My dad told me that's where the petrified live. Nope. Noni. Okei, missä Doria? Walk bless. Walk blessed. Okei, Kapu meni nukkumaan. Ne muut taisi mennä kotioon. Paitsi toi tyyppi, joka näköjään asuu täällä. Men, that's just how they are. Mä kokeilen nukkua teelenei. Kun siinä oli toi noin toi... ei ollut sängyssä varausta niin sanotusti. Niin... kyllä tää antaa mun nukkua ainakin. Voisi käydä sitä peikkoa etsimässä. Madame? An outlander. Isn't this nice? Madame? Okay. Satama. Okei, mä kuvittelin, että se on tuolla etelässä, mutta... Greetings. Tässä on ainakin joku farmi.
pistin ihan sattumanvaraisesti tonne, no mä en oikeesti tiedä mistä mun pitäisi etsiä sitä. Ai että se on... Ahaa, se on tuon... toisella portilla. Lähdin ihan väärään suuntaan. Iso patsas. Tietysti vaan uitiin tossa juurepakosta yli. Siinä joku luolakin. Yes. Madame. Walk west. Kirash, what the? You gave me a scare, damn it. What do you want? I beg your pardon. Grunting? I'm praying. Okay. By the name of the sun, don't you Sharis have any decency? Shall the ghosts of the sand take you, you ignorant excretion of a desert worm, you rancorous child of a camel, you... Wait a second, what is that? Okay. Mä hetken aikaa luulin, että noin myrkyttää miekka. Mä uskon, että se et on varmaan tulee kestävä. On ehkä vähän huono tää hiiri. Täytyy korvata se jollain vähän ehkä paremmalla. Miks toi tankki toimii tankkina nyt toistaiseksi? Hi. What the blazes was that? Oh, really? Saldrin, shield me from your wit. What I mean is, how the heck does a troll get so close to the city gates? These guards are getting sloppier by the week. Anyway, I guess I owe you some thanks. Without your help, that would have ended differently. Now, excuse me, I have to get back to the city. Oli vähän turvaton paikka rukoilla. Thank you.
ei sentään pysty metsästämään lintuja. Komea silta. So, any progress? Yes, I've heard as much. Poor gods. This Quirainian Shriamgar surely lit some fire under their Se ei oikein tykännyt siitä, että ne partiat ei hoidunut pelkkua. So close to the walls, while the guards play Morala's dice in the tavern. Anyway, thank you. I'll sleep a lot better now that this thing is over with. Follow me. Get him for free, as promised. Take good care of him, will you? Okay. Pidetään sama nimi. No, se on aasi. No, sitten palautetaan toinen tehtävä saman tien. Pitääkö mun kaikki kolme tosiaan tehdä niitä palveluksia? Do you have a moment? I think the two of us could do business together. What? Oh, yes, sure. What do you need? Okei, tälläkin on aika hyvin tuota kirjaa. Well, it is actually quite simple, but since you were kind enough not to just ignore me and walk by as the others did, I would like to show my gratitude for that first. You travel a lot, don't you? I can tell by the mud on your boots. Here, one of these books might come in handy on your journeys. Which one do you prefer? Splendid! Say, would you happen to be interested in earning yourself some more coins? Or, even better, more books like those? There is something I need help with. Okay. I have a problem, and this problem is called Celia, which happens to be my sister. Where should I start? Alusta. You know, I am one of those people who wasn't given everything by fate. Quite the contrary, in fact. When I was a child, the village I grew up in, Foamville, was ambushed by bandits. Okay. And both my father and my mother died during the attack. Okay. Cry me a river. Thank you, but it's ancient history now. Fact is, my sister and I dealt with this event differently. We managed to flee the attack and make it to Ark, where the guards, of course, threw us into the Undercity. But while I tried to honor my father's heritage by using the little I could from our savings by setting up a business, she preferred to wallow in her misery instead. She got to know the wrong people and has, since then, never done a single bit of honest work. Frankly, she's a dust addict. Okay. Day and night she does nothing else but rot in those drinking holes in the Undercity and blows what little money she makes on her drage. Now, of course, she is still my sister. So all of these years, I paid her rent so she doesn't have to sleep on the streets. However, things have changed. Recently, she started using our father's heritage to pay for her addiction. And I will not accept that. Well, technically it's our money. Basically, it was a share our father had in a small business here. He was so proud of it, you wouldn't believe it.
Luckily enough, I managed to save that paper from the bandits and turned it in at the bank a few years ago, after I realized how valuable it was. Since then, it has turned into quite a formidable sum. Nothing huge, of course, but enough to save my business from bankruptcy. You understand? In theory, it is our money, but without me, she would probably have sold it for a bottle of ale. And I won't let her spit on our father's heritage that way. Okay. Of course, you wouldn't know that. Glimmercap dust, the blue bliss, or however you want to call it. It's a drage, a dangerous one. Apparently, it makes you feel as if you're walking the eternal paths. But it also kills you quicker than the sunfire. I certainly could, but the day a guard voluntarily goes into the Undercity is the day a Vartya will become a barber. The Undercity belongs to Ralata, and Celia knows that, which is why my hands are tied. Ralata on... Mafia. Oh, believe me, I did. Which is why she simply hid the key to our safe in the bank somewhere that I couldn't find it. So, long story short, this is where you come in. I want you to get her to give me that key. How you do it is up to you. But if you succeed, it won't be to your disadvantage. Anywhere there's rats and dust. But she spends most of her time in the False Dog in the Undercity. One of those dumps I told you about. Just come back to me once you've found something. Joo, vähän ongelmallinen tilanne ja kirjoitanko tässäkään tilanteessa välttämättä kaikkea. Kaikkea tosiaan niinku asioiden todellista. Yes. From my hands into yours. Olen palauttamassa tehtävää. Stop ignoring me. Yes. Show me. Well, I'll be damned. However it got there. Anyway, thanks a bunch. Mendelis will only hear the best from me. Work, work, work. Move along. Oliko täällä vielä joku muu, miltä piti, niin... Muita kenttä. She-Ra. Okei, täällä voi olla jotain. Yes, you can. Take these papers here to the farmer. Eljas Goodwill. That saves me the cost of a courier. Doesn't matter. Just hurry. He works at Borek's farm on the farmer's coast. Yeah, fair skin and orange hair. You can't miss him. Good luck. Farmer's coast. Okei, niin se on kaupungin pohjoispuolella. Warren Nerum. Ei muuta kuin takaisin näreeseen sitten. My dame. Madame. Stop ignoring me.
Yes? Yes? Ilman vaan satulaarat. Tää on selvä. Pistä. Joo. A fellow traveler. Huh. Oli vähän edessä. Joo. Ensimmäinen Skyrimin versio oli semmoinen, siinä kuoli hevonen hyvin herkästi. Tipahti jostain vähänkin metrin korkeudelta, niin henki pois. Muistelisin näin. The light fades away at the end of the day. Now a good pipe of peace, Wayne. Blazes, why is that stuff so expensive? Hyvin nousee. Tuo taas bandiittien leiri. Tällaisin tää on sotilaita. Vasemmalla on jotain outoja kiviä. Muuten on ihan komea paikka kyllä. Vähän joutuisammin ratsailla, mutta toisaalta ei tutkittua paikkoja yhtä tarkkaan. Täällä on viljaa tulossa. Hi, Warwick. Any luck with the vermin? Don't remind me.
The other day, some dimwit traveler came by and told me he'd be able to deal with the rats by stuffing their holes with stones. Nonsense, of course. 3 days later, those bloody beasts were back through new holes. Surprise, surprise. I hope you didn't pay him. Well, he was very... And he mocks it. Ugh, you can't be serious. Blazes, I was desperate. I tried everything. Poisons, traps, even some magical potion from that Kilean merchant in Ark. Nothing works. Did you just say magical potion? Aye, some magical Kyranian concoction. They used it to get rid of all kinds of vermin over there. And he brewed it in cooperation with the Order's alchemists. Did he now? What do you mean? Tää on huijattu ihan kunnolla. Word has it that he sold Rorik his own piss as a remedy for his headaches. Anyway, we need to do something. I'll talk to the Sickle tomorrow. Maybe they can send someone to take care of it. Well, someone's optimistic. They haven't even answered my request from last year yet. Well, it doesn't have to try, does it? God bless Rorik. I have an errand to run. Traveling around, huh? You should stop help you by with the something? Redox. Great music, good food, and lots of apple cider. Ah, excellent. Many thanks, madame. Rats, bugs, spiders. I wonder what the light worm were thinking when they created them. Ihan kattelee varmaan tähtiä tästä. Hassun näköne. Ilmeisesti se kantaa aika hyvin. Walk blessed. Let me think. Ah yes, this young woman who owns the gallery in the South Quarter looked a little distraught when I last saw her. I think business isn't going so well. Maybe you could try to talk to her, see if there's anything you can do. Okay. Onks mulla jotain kirjaa, mitä mä en oo lukenut? Retoriikka on 26. Kalastuslaituri. Voisin käyttää tätä näin. Se on kyllä kunnon Minecraft-linnoitus. Ketua vuoren lailla on. Okei. Okay. Varastamisessa on se ongelma, että meillä on vielä löytänyt täältä kauppiasta, joka ostaisi varastettua tavaraa. Ja varmaan sieltä alauumenilasta löytyisi sitten.
jatkaa väärä suunta. Eli takaisin kaupunkiin ja kauppiaiden kiltaan liittyminen. Mikä on ihan realistista, siis se varkaiden ja velhojen ja taistelijoiden kilta oli vähän ehkä hölmö Elder Scrollsissa, että tämä kauppiaiden kilta on semmoinen aika selkeä looginen kilta. Tietysti keskiajalla oli vähän kiltoja joka asiaan. Yleensä niinku pyrkivät monopoliasemaan siinä omalla alallaan. Ja okei. Okay. Ja ihan taikajuoma. Ouch. Se ei ollut hyvä homma. Tulivat porukalla niin sanotusti päälle. Kun ne tulee vielä päälle sillain porukalla, niin se ei ole yhtään hauskaa tilanne. Ah, nyt ne lähti ton maalaisen kimppuun. Mikä ei ollut tarkoitus tietenkään. Kovia poikia kyllä. Nyt voitettiin ne. Traveling around, huh? You should stop by the Red Ox. Great music, good food, and lots of apple cider. Sirius on näköjään yleinen nimi. Okei, mun hevonen meni tonne. Arvasin, että ne vahtii jotain täällä ne. Just sillä lailla niin suunniteltu tää peli, että vähän niin kuin tärkeissä paikoissa näitä maastustajia. Thank you.
fucking scum! You have paid for that! Nyt sattuu. Käärö meni vähän ohi kyllä. No, onneksi mä voin paukuttaa näitä. Tuli ihan hyvä. Goodbye. Cure disease potion. Okei, se kolmas ilmeisesti lähti. Teräsnuoli alkaa löytyä ihan hyvin. Tai rantarosvoja nää ilmeisesti on. Tää olis ehkä tänään sit kadonnut. Oho. Tää näköjään niinku onkin vähän kovempi tyyppi. Ilmeisesti niillä on aivan liian kovatasoinen vastustaja. Ilmeisesti nää on aika kovia kyllä. Ja näköjään niillä on paremmat jousekki. Ja
me. Aika lailla. Chillaa. Okei, nyt alkoi tulla kyllä niin pahasti takkiin, että rupeamme miettimään varustuksen uusimista. Näköjään tähän suuntaan niin kun lähetetään sitten, kun alkaa olla tasoja ja kokemusta ja muuta sellaista mukavaa. Kohan mä pääsen tältä pois. Okei, ja sieltä tulee lisää tota noin niinku asiakkaita. Ja miksei mulla lähtenyt äsken. Mulla on ihan oikeesti näköjään niinku rikki toi. Okei, sudet hyökkäs sen kimppuun. Mulle kans. Oikeesti näköjään kovempaa porukkaa täällä päin. Jännä, että mistä toi sitten niinku... mistä yhtäkkiä sitten tuli noin niinku sudet päälle, että... Muuten hyvä, hyvä kivi. What? That's all you got? Ouch. Tuo hidastava tekijä on ihan hyvä. Ei, ei siltikään. Ilmeisesti siirrytään sillain niinku sitä alueelta, jos mä peruutan, niin agroalueelle. Susien agroalueelle, jonka jälkeen se ei ole enää kivaa. On toi jousimies.
Sillä oli joku parempi panssari itse asiassa. Parempi kilpi. Fine Steeler siitä, okei. Okay. Tää 5 pistettä tulis tosta. Eli toi vaikuttaa vaan regeneraatioon. Joo, tästä tuli heti paremmin. No se oli melkoinen taistelu kyllä. Joo, mun täytyy vaihtaa tää hiiri näköjään. Shadow Echomine. Okei. Tavaraa. Siis nämä on ihan törkein painavia nämä metallipanssarit, mutta toisaalta niin kuin niistä saattaa saadakin vähän enemmän rahaa. Kymmenisen kiloa liikaa mukana. Tosta mä en luultavasti saa yhtään mitään. Vähän ehkä liikaa turhia osioita nyt mukana. Nää ei paina yhtään mitään, joten ne voi antaa olla.
juuria, että ne täytyy tulla myöhemmin tutkimaan asiaa, mutta nyt hevoselle ja kaupunkiin ja myymään luutti. Paremman kilven saan ainakin, ja se on aika hyvä juttu. Parempi jousi ja kilpi. Osumatarkkuus ei ole parantunut näköjään yhtään. Jaha. Tämä. Ei mennyt hyvin. Te vaan tuli puskista ja... Miksi näin käy on se, että siis se blokki ei kehity niin nopeasti kuin normaalissa kyrimissä. Niin, jos mä menen vasemman kautta ympäri. Ei kehity, niin sitten niin kun tulee niin kun sä yrität blokata, niin silti tulee vahinkoa läpi. Aina mä en pysty, mulla on myöskin huono hiiri tällä hetkellä. Seuraavassa videossa uusi hiiri. Itse asiassa ostin uuden hiiren tosiaan. Et kyllä tässä selkeästi on tää suunniteltu peli niin, että tässä on niinku yksinkertaisesti selkeästi tasoeroja alueiden värillä. Et jos tykkää niinku kuolla niinku minä jatkuvasti, niin mikä ettei. Ja täältä löytyy jotain jännää. Okei, päästiin. Päästiin tästä tänne paikalle. Jaha, missä mun hevonen on? Tietysti jos poistuu tarpeeksi kauas, niin se saattaa lähteä takaisin talleille. Mikä on todennäköisen... Okei. väärä paikka. Tässä ei sentään pystynyt niinku... piikaa matkustamaan. Mä voisin vilkaista tosta noin. Meillähän oli se käärö tietysti.
my words, O path-abiding people of this holy city. Many of you may have heard it already. There's war in Kira. A group of honorless heretics put over themselves. Okay, vilkaisemassa talleilta, että jos se hevonen on ilmestynyt sinne. Yes? Ja kun mä menin kato eri soluun yes. Tässä pelissä, niin sitten se todennäköisesti hukkas sen takia sen hevosen. Et se on nyt jossain tällä hetkellä. Nää kyllä palailee enää viimeistään parin päivän päästä tunne talleen. Aha, siinä se on. Can I help you? No niin, hyvä homma. Pysy siinä. Greetings. You're a foreigner, aren't you? I wish I'd have crossed the Red Sea once. Madame? Hmm? Can I help you? No niin, homma tuli hoidettua. Yes, you do. Thanks for helping. Walk blessed. Let's see. Doria said you're honest and not afraid to get your hands dirty. You know, that means something. Gunham said you're all right. I suppose that's as much of a compliment as you can get from him. Old Rogash said you're a path-abiding soul. And he's one of the eldest workers here. So, congratulations. That's an impressive result. You seem to be reliable, and we always have use for reliable people. But still, we can use you. You can start as soon as you want to. Yes? Well, a bit of everything. Just look for yourself. Mitäs kaikkea tää ostais? Näyttää antavan ihan ok hinnankin kaiken lisäksi. Ei maksa mitään. Well, aren't you eager? But it's your lucky day. There is something. But be warned,
You'll have to earn your money this time. No, ei se ollut helppoa äskenkään. Well, that'll need a bit of explaining first. As you may already know, a good merchant doesn't depend only on himself, but also on his suppliers. Yeah, well, the best skinner's nothing without fur. The best baker's nothing without flour. And that is the problem. Helga Hafner is a farmer who's been producing grain for the Sickle for 10 years now. Since 2 moons ago, however, his fields lie fallow. Mm-hmm. Right. But I need someone who can do it discreetly, which makes you the perfect fit for this task. Joo. Hafner doesn't know you, and he must not find out that we sent you. Because we suspect that his fields will stay barren. Hieno tunteisuus on tyttö nimeni. He denies it, but we have to know. And that is your job. Handle it properly, and it won't be to your disadvantage. Kill the contract, of course. A farmer who doesn't deliver is of no worth to us. It does, unfortunately. That's what I wanted to hear. Do you have a map? Now here, that's where you'll find his farm. And again, stay low. Jaha, sitten vaan niinku Farmers Ghostille takaisin. Taas sinne. Okei, tauko tässä välissä.